lisäksi alkoholi on myös hyvin myrkyllinen. Eli toivottakaa tervetulleeksi Poison Ivy. Mihin entinen suhteesi kaatui? Hän alkoi ajattelemaan omilla aivoillaan. Emmehän me voi sitä sietää. Ole hyvä, että paikalla. Ja neiti B kuvaa itseään jumalaiseksi oikeuden puolustajaksi, joka on myös feministi. Eli Wonder Woman. Tervetuloa. Tietojeni mukaan sinulla pitäisi olla tiara. Minkä se on kadonnut? Mietin yksinäisyyden linnakkeessa erään tietyn viittosankarin kanssa vastajärjestelmä. Kyllä, mitä mä viittosankarin ja neiti C kuvaa itsenäiseksi konsultoituneeksi schizofreniseksi luultavasti tällaisia epämääräisiä termejä, jotka lopuksista et ole ihan varma. Mutta tässä oli. Miksi tulit tavoittelemaan yhtä Marvelin miehistä? Eikö DC-miehet enää vastannut odotuksiasi? DC-miehissä ei ole sitä, niin mä ajattelin katsoa sitä muut vaihtoehdot. Kuvausten perusteella haamuttaisi olisi sopiva. Olen hyvä ymmärtänyt. Ja oli avautuu. He tulevat kyllä. Joo. Sanna, olen hyvin pettynyt. Mä en enää luota suun niin paljon, että mä voisin jättää sun tämän miehen viereen tänne, eli ole hyvä edes toiselle puolelle. Kaikki on valmista. Ensimmäinen kysymys, kiitos. Onko koolla väliä? Ja niin, mitä isompi ja kovempi, sitä parempi. Ja neiti B. Eivät niillä kuitenkaan pärjää. Ja neiti C. Koolla ei ole väliä, mä hankkaan sut kuitenkin. Ja olenkin tällä puolella. Seuraava kysymys. Kerro taktiset mittasi. Ja neiti C. Kyllä. Neiti B. Minulla ei kyllä mitään, mutta kyllä se tarpeeksi pitkä varmaan on. Ja neiti A. 90, 70 ja 90. Ja kolmas kysymys. Haluatko lapsia? Minä en. Kuka on vittu nää kirjoittaa? Melko varma, että sitä itse. Ja neiti B. Ehkä joskus muutaman 100 vuoden päästä. Neiti A. Minulla on niitä jo tuhansia. Kyllä niitä vähän lisääkin pois. Ja neiti C. Yksi jatkamaan tehtävää. Mielenkiintoista. No, tällä puolella täällä ei ole neiti C ja B ja A, eli seuraava kysymys. Mikä on lempiasentosi? Neiti A. Onko sillä niin väliä? Sinä olet sidottuna kumminkin. Ja neiti C. Nyrkki naamassa. Ja neiti B. Pelun takia alkaa miten nyt sattuu, mutta alle sinä päädyt kuitenkin. Seuraava kysymys. Oletko kiinnostunut tieteestä?
Neiti C. Riippuu mitä alaa tiede koskee. Neiti B. No, tällaiset perusfysiikan lait, niin kuin, että jos lyö, niin kuin kauas se lentää, kyllä ne on hallussa. Ja neiti A. Mua vähän pelottaa. Eläintieteelle rakastan tiedettä. Mitä muutakaan? Ja onko se kenties viimeinen kysymys? On. Ei ollut vielä yksi. Anteeksi. Taas aloittaa. En ole kyllä varma, haluanko tämän juopot vastaavat yhtään mihinkään, mutta olen nyt hyvä. Miten suhtaudut runsaaseen? Melko runsaaseen alkoholin? Oma melko. Mä ihmettelen kanssa sitä melkoa. Neiti A. Jos käytät siinä kasveista tehtyä alkoholia, tapaisitko? Neiti B. No se alkoholista oli kasveista tehty. No, kun sä pystyt lentämään suoraan, ei se väliä. Ja neiti C. Niin kauan kun pystyy painimaan, se on ihan okei. Tässä on kaikki kysymykset ja onko meidän kysyjämme päättänyt asioita luultavasti, koska näen täältä hänen muistiinpanonsa. Kerropa nyt, ketkä valitsevat. Neiti A oli todella mielenkiintoista. Eli neiti A on valittu. Neiti A, hienoa. Näin muistiinpanot hän voitti aika ylivoimaisesti. Ja siellä on valmista. Jos katsotaan on hyvä ja mitaisin. Päättynyt. Pakko tuottaa pettymys. Näin ei ollut. Ei ollut neiti A. Nyt menikin oikein. Neiti voitte mennä etsimään miehiä. Varmasti löydätte heitä tuolta muualta yleisöstä tai yleisössä voisi olla ehkä kiinnostuneita. Vielä niin käsi nousi ylös, että tuolla joo, kaikki kyllä näyttää naisia. Ei yksi mies siellä oli. Minäkin tarvitsen kumppanin. Hänkin on nainen. No, ei se mitään. Joka tapauksessa tämä on meidän 4. parimme suuntaa satelliitti 5 vuoteen 200 100 ja pääsee osallistumaan suorastaan kuolettavan mahtavaan Big Brotheriin. Jonka Oy ei vastaa säteilyistä eikä mahdollisista kuolemantapauksista. Olkaa hyvät.